Minä en enää tiedä, miltä normaali elämä tuntuu. Mäntyharju oli ennen koti. Nyt ajan kylän läpi ja tunnen katseet ihollani. Kuin kylmän sateen ihmiset tuijottaa, mutta eivät tervehdi enää. Ja kaikkein raskainta on, etten edes tiedä, mitä kaikkea he uskovat meistä. Minä pelkään mennä kauppaan, joskus istun autossa pitkään ennen kuin uskallan nousta ulos. Sydän hakkaa niin kova, että hengittäminenkin sattuu. Ja silti minä hymyilen lapsille, vaikka he näkevät kaiken. Toinen rakensi jo oman elämänsä kauemmas, mutta ei äidin sydän lakkaa suojelemasta. Ja toinen on vielä liian nuori kantamaan tällaista painoa. Ei lasten kuulu hävetä vanhempiensa puolesta asioissa, joiden totuutta he eivät edes tunne. Mutta täällä ihmiset päättivät jo kaiken. Pitäjän uutiset kirjoitti meistä tarinan, eikä koskaan kysynyt, mitä meille oikeasti kuuluu. Ei koskaan kysynyt, miltä tuntuu menettää maineensa omassa kylässään. Miltä tuntuu, kun ihmiset alkavat vältellä, kun kuiskaukset seuraavat kaupan käytävillä. Kun oma koti ei tunnu enää turvalta, me emme saaneet puhua, ja silti kaikki puhuivat meistä. Minä olen väsynyt, niin äärettömän väsynyt, mutta kaikkein surullisinta on se, että minä rakastin tätä paikkaa. Rakastin Mäntyharjua.